Totta kai tulee sitten niitä hetkiä, kun kyseenalaistaa sen oman suunnitelman ja ei välttämättä tunnu siltä, että mikään lähtisi etenemään, niin silloin mitä tärkeämpi ja merkityksellisempi se päämäärä sulla on siinä taustalla, niin se auttaa sua löytämään sen sitoutumisen ja motivaation uudestaan. Et siinä mielessä sen oman motivaation ja omien tärkeiden arvojen kirkastaminen on aika iso osa sitä prosessia, koska silloin kun se päämäärä todella on tärkeä, niin silloin sä et jätä työskentelemättä sen eteen. Joskus se voi olla vähän muiden asioiden peitossa tai voi olla, että on niin keskellä jotain ruuhkavuosia tai muuta kuormittavaa elämäntilannetta, että ei pysty ottamaan kaikille tärkeillekään asioille aikaa. Ehkä silloin pitää tehdä niin, että kannattelee niitä siellä taustalla ja tekee jotain sellaista, joka ei vaadi paljon panostusta, joka ei vaadi sillain aikaa. Että kannattelee kuitenkin niitä suunnitelmiaan siellä taustalla ja päättää sitten tehdä niille asioille jotain, kun on mahdollista. Ehkä silti voi vaikka opiskella jotain tätä päämäärää varten tai voi lähteä kehittämään jotain taitoja matkalla siihen pisteeseen, jossa voi aidosti lähteä viemään sitä asiaa eteenpäin. Jos haluat vaikuttaa siihen, mitä Mentorikanavan seuraavissa videoissa käsitellään, niin laita kommentti tai jotain kautta viesti, niin mä mielellään otan niitä ideoita vastaan. Kiitos kun katsoit tämän videon.